Joo, eli mä rupean tässä asentamaan ö, Linuxin Lubuntua. Painan tosta new. Ja mä laitan tohon, että Ubuntu ja joo, sehän on toi Ubuntusta johdannainen, niin toi luultavasti käy jo 32-bittinen se oli. Nextiä 512 näkyy, tässä on niinku suositus näköjään. Laitetaan nyt 2000, mä tykkään, tää on reilusti. Se on 8 gigaa. Tätä on se 200, jos mulla tulee itelle käyttöön joskus tosta. Create ja sen jälkeen pistetään tolla käynnistä. Katsotaan mitä lähtee toimimaan. Tosta otetaan tossa on toi Lubuntu. Painetaan vaan starttia. Katsotaan miten lähtee toimimaan. Okei, eli nyt kysyy Suomi valitaan. Mä laitan tosta nuolinäppäimillä Suomi. Ja tuli vissiin enteriä vaan tosta. Lubuntu asentamasta. Asennetaan Lubuntu. Jaa, no joo, hyvä, että se lähtee noinkin nopeasti toimimaan, joo. Vähän lähemmäs Joo, tässä nyt odotellen seuraavaa vaihetta sitten, mitä tapahtuu. Että seuraavaa videopätkää sitten odotellaan. Joo, eli nyt tulee mä katon nyt se, kun otetaan nyt toi ja siinä lukee, että voit halutessasi lukea julkaisumuistion. Ja tuosta valitaan Suomi. Jatka. Tai mitä se seuraavaksi? Tietokoneen kiinteilevillä on vähintään 4 piste. No se on selvä, verkkovirtaan ja internettiin. Laitetaan päivitykset ylimääräiset MP3-isät. No, kyllä noi on ihan hyvä asentaa, joo. Ja jatka tosta. Katsotaan mitä seuraavaksi tapahtuu. Mikä on seuraava vaihe? Mennään kohta seuraavaan videopätkään. Joo, eli tervetuloa takaisin tähän videojuttuun. Eli ei havittu asennettu ja käyttöön edessä, mitä haluat tehdä. Ihan leveä asennolpun. Se on. Otetaan toi eka nyt. Ja se sillä menee. Asennan nyt.
Joo, ja sitten odotellaan taas, että menee eteenpäin. No, eli jos jatkat, voit tehdä itse muutoksia. Joo, tää on ihan hyvä näin. Joo. Okei, Helsinki. No se on toi varmaan. Katsoo, että on Vaasassahan mä virallisesti. No otetaan. Kyllä se toi riitä. Ja. Tai Juoliska. No laitetaan se Helsinki. Sittenkin. Eli, tai no, Helsinki niin. Katko nytten vaan Helsinki ei tarvi niin tarkkaa sijaintia tuohon laittaa. Jatko. Asettelu, finish, joo, jatka. Eli nyt se kysyy nimeen. Laitetaan admin ja toi automaattinen kirjautuminen ja mitä se nyt vielä kysyy salasanaa. Joo, pistetään siihen nyt alkuun vaikka toi adminin kanssa. Admin. Mitä tää? Lyhyt salasana. Laitetaan 2015. Tai 2014 nyt on. Tää on tosta. Näin. No. Ja automaattinen kirjautuminen. Jatketaan tosta. On varattu järjestelmän käyttöön, valitse toinen käyttäjätunnus. Laitetaan siihen alaviiva. Laitetaan admini. Tai miten laittaisi. Laittaa tohon nyt vaikka no jos on ihan hyvä toi alaviiva. Mä pistän sen. Tää on se. Joo. Eli tollaisilla tiedoilla laitan sen. Jatka. Ja siinä nyt on vain kirjaimia, numeroita, väliviivoja ja pisteitä. Numeroita, väliviivoja ja pisteitä. Tää on väliviiva sitten.
Katsotaan meneekö näille. Nyt se hyväksy. Katsotaan mitä sanoo seuraavaksi. Tiedostojen kopiointi lähes valmis. Ei ole enää kauaa vissiin. Mä laitan tauolle, katsotaan mitä tapahtuu seuraavaksi. Laitan vielä tuossa tuon verran, nyt se rupeaa asentamaan tätä järjestelmää. Katsotaan mitä sitten seuraavaksi tapahtuu. Tai palaan sitten seuraavan kerran, kun on semmonen, sopiva kohta. Eli asennus on valmis. Eli käynnistetään uudelleen, niin sitten väärässä ilmeisesti heti käyttämään. Noin. Sitten mä suljen nytten tämän videon. Katsotaan sitten noita asennuksen jälkeisiä juttuja tämän videon jälkeen. Joo. Eli semmonen, että nyt mä sain tän auki. Uudelleenkäynnistys. Eli nyt tää on asentunut, tämä vaati sen asennuksen päätteeksi. Tämä. Täältä se nyt näyttää sitten tässä virtuaalijärjestelmän kautta. Eli kokeillaan vaikka tosta internettiä. Mennään vaikka hs.fi. Nyt se vaihtoi työtilaa. Niin kuin näkyy, niin netti toimii tässä ja laitetaan tuosta toi pois. Sitten katsotaan, näissähän on Linuxessa on hyvä tietoturva. Jo ennestään tietysti kyllä yhden ohjelman nimen, mutta mä en muista sen niin kuin se tuolta ohjelmavalikosta. Mutta se on nettipelaaja. Kokeillaan katsoa vaikka mä uudestaan tuohon nettiin ja koittaa nyt vaikka testata noita ääniä vaikka YouTubesta, millä ne lähtee. Suomi. Oho. Tuli puhelu tähän. Mä en nyt pysty siihen vastaamaan tosiaankaan. Mä laitan tohon vaikka... Mä nyt laittaisin... Joku... Tai vaikka Kirkan joku... 15. Laitetaan vaikka... Toi Leijat. Nyt ainakin ääni kuuluu.
Testataan nyt vielä tota videoa. Lähteekö? Täällä. Joo, se toimii ja mitäs tässä nyt vielä muuta voisi? Niin kuin näkyy, niin tästä niin tää on ihan asennettu tää ja tää on valmis nytte ja mä lisään tohon, jos jotain tulee vielä mieleen, niin mä lisään siihen videopätkiä, että näkee sitten siitä lopullisesta videosta, jos tähän tulee jotain vielä. Ei tässä nyt muuta äkkiseltään mieleen tuu.